Moro. Eli se olisi lauantai-päivä. Tänään on siis kisat. Juuri äsken vedettiin tuossa isoilla mopoilla vähän parkouria. Eli semmoista pientä esterdataa. Oli aika haasteellista. Siellä mä ja Eero kisaamassa ja Timo myös, mutta Timolta lähti ketjut heti ekalla vedolla. Niin se ei sitten päässyt ihan niinku jatkaan sitä settiä loppuun asti. Se ripotteli hetken vettä, että katsotaan kuinka märkä tää on tää alue sitten kun pitäis kisaa ajaa. Me vähän puhuttiin, että me voitais ajaa porukalla se kisa. Se on kuulemma mahdollista täällä. Eli täällä tosiaan on aika paljon kaikkia erilaisia pikkukisoja. On tota pisin endokilpailu. Sit semmonen, missä vedetään eniten sirklejä. Kaikki lähtee pyörittämään samaan aikaan. Sitten oli toi esterata parkouri homma. Ja mitäs muuta. Toi last man standing ainakin. Eli tota, sellainen, että laitetaan jalat tangolle kykkypyörillä, ajetaan pientä rinkiä ja koitetaan tahallaan kaataa kaikki muut kilpailijat. Kuulostaa aika fiksulta, mutta se on ihan pirun hauskaa puuhaa. Sitten on vielä sellainen kilpailu, missä keulitaan suoraan pitkän matkaa ja kierretään yksi tötsä ja keulitaan takaisin. Siinä keula ei saa laskea missään välissä maahan asti. Ja se kuka vetää sen setin nopeiten, niin voittaa. Täällä on nyt tää Konstan Triumpi, joka vaiheessa ilmeisesti bensapumppu on ajalla. Koitan nyt vielä etsiä uusi jostain, että viime yönä vähän tyhjenneltiin sitä. Niin kova tuuli, että mennään teltta lähtee lentoon, niin täällä Johannes moukaroi meille vähän kiinnikkeitä. En tiedä onko tossa kaikki, mutta 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9 rengasta meillä on ainakin mennyt jo tällä reissulla. Plus sitten pikkumapojen renkaat. Nyt on kyllä kisapäivällä aika lailla tilanteita. Nyt laitetaan Timol meni parkouris ketjut. Siellä meni tuo kiristin. Konstalle otetaan lainatankki. Nyt se on kokeilemassa tuolla tota Antoni Kawasaki. Se menee sillä johonkin pikkukisaan. Ja sitten siihen best showhun niin lainataan tästä naapurista tankkiin siihen. Ja Masalla meni minirossi jo rikki ja Teemulle pitäis minirossiin sähköt vaihtaa ja Eero PV:stä on takavanne halki ja kyllä tässä nyt tilanteita aika lailla. Koska seuraava kisa on? Sieltä. Ja no ei tässä nyt mikään varsinainen hoppu. Mitä on tullut kiinni? Poikki ihan kohta. Jep. Joo. Ensimmäinen kisa on nyt ajettu, parkouri. Millä meni? Sanotaan nyt niin, että en pysty nopeampaan aikaan. Oliko kaveri nopeampi? No todennäköisesti, mutta mä en nopeampaan pysty. Se riittää. Ja Timollakin valitettavasti tuli kesken. Mitä kävi? Kierros meni ja sit lähti ketjut ja meni toiseen kiristymään. Tyytyväinen omaan suoritukseen. Se riittää johonkin, jos riittää. Mutta se on niinku, voi oikeastaan enää kiinnostaa, että mikä se niinku tulos tossa on, koska se meni justaan sillä niin hyvin, kun se voi mennä, niin se on niinku. Sillä ei sit voi enää mitään. Koska se on yleensä, että siinä justaan kaikki hypyt ois kaatunut ja yhtyisissä pukilla ja riftilin valit ei ois mennyt ja endoi olis ollut nopein. Sitten se jäis niinku aiherta ja syömään vietoa. Viimeinen ennys oli täydellinen. Oli justaan siihen keskelle kalloa, niin justaan se kohta, missä lännen elokuvissa aina ammutaan. Oli justaan siihen. Meidän mekaanikko pelasti taas päivä. Saatiin kava kuntoon. Joo, en muuta kuin seuraavaa kisää. Mikä seuraava krikotaan? No, mä tiedän. Varmaan toi teepala, mikä on halki. No joo, mä luulen silti, että se on ollut jo 100 vuotta. Ainakin ihan varmasti rikotaan ennätyksiä tänään. Niin. Aivan. Onko kyllä
Nää on vähän tälläin, en ole ihan balanssis. Kato, nyt on tanko suorassa. Nyt on rengas. Nyt on tanko. Eikö se ole aina ollut tollain? On, mutta ihan näin paljon. Tässä on liitin. Eikö se ole? On ihan johtotehtävissä tässä. Ei ole niin, ne on palojen työtä. Niin mäkin. Tämä on varmaan oikeastaan koko köyri johtotehtävissä. Niin on. Siitä ei nauru. Ei ne kuuntelee. Mitä? Tää johto tehtävissä tässä. Joo, se on hyvä hinne. Se on hyvä. Eihän me nyt muuten osata mitään itse tehdä. Niinpä. Hyvä, sä oot joku fiksumpi neuvo. Joo. Joku aikana vähän kertaa millä enää tehdä. Tää vois kyllä olla. Tää vois olla. Tää on ihan hemmetin löysä. Rappaa irti ja ottaa sen sukan sitä pois. Ja... Ei, nyt. Koita pia. Näky kipinä. Heikko kipinä. Joo. Nyt on taas tilanne. Konstal meni tästä bensapumppu. Me piti saada lainaa tuolta Triumpista. Toinen tankki kisaajaksi. Mut siitäkin meni bensapumppu. Nyt me mennään metsästään jostain toista tankkiin. Tässä ollaan valmistautumassa endokilpailuun Timo ja Masan kanssa. Masa menee tulla pikkumapalla, että kyllä sille varmaan eniten tyylipisteitä tulee. Whoa!
tässä endokilpailu. Käydään katsomaan poikien tunnelmat. Täällä kesämisen mä, Masa, Monista ja Timo. Mites tota Masa meni toi endokilpailu? Se oli semmonen lyhyt yksytimekäs ympäri siihen. Niin. Saatiin muuten aika hyvin se video. Joo. Hyvä homma. Pikkumapuolella kävit vähän leiskauttaan endokisaa. Yritin voittoa, mutta ei oikein lähtenyt. Kaikki muuta jo supermotoilla ja kyykyillä. Mauhti oli puolet vähemmän ja mopo oli 3 kertaa pienempi. Onneksi löytyi varakahvoja. Mitä? Ja onneksi löytyi varakahvoja. Niin on. Kuinka monta kahvaa sä oot katkaissut tän reissun? 2 kahvaa, kun on vähän koittanut endoilla kohdempia kulmia. Se olis 45 minuutin päästä tää Best Show-kilpailu, minkä takia me käytännössä ollaan täällä. Mikä sun ero fiilikset tolleen niinku keikkaa ajatellen tai kilpailua? No, kyyväri on täynnä männäpalasia, niin mä oon sitä tässä koittanut kairata tyhjäksi, mutta ihan noin niinku muuten hyvillä fiiliksillä lähdetään tähän meidän tän illan showhuun. Ja vedetään vaan samalla asenteella ja raivolla, mitä on nää aikaisemmatkin showt vedetty täällä tänne karkeloiden aikana. Joo, me ollaan pikkumapoilla vedetty aika monta keikkaa tätä reissun välissä, että on porukka oikein nauttinut. Eilen oli vähän tilannetta, niin ei päästy vetämään minirussarisouta, mutta tänään vedetään kaikki. Kaikki luulo pois kaiken. Täällä on tosiaan 35 minuuttia aikaa kilpailuun ja Konsta kävi lainaamassa toiselta triumpikuskilta tankin. Lyödään vehkeet nippuun ja käydään näyttää Saksan pojille, miten ajetaan. Mikä oli Konstan fiiliksi endokilpailusta? No, siihen nähden, että ajoin toista kertaa tuolla pyörällä niin kuin ikinä, niin ihan hyvin. Joo, ihan pätevä lainapyörä ero. Joo. Mitäs rupesi se P-kava yhtään himottamaan? Se voisi olla varapyöränä, voisi olla ihan kiva, että olisi aina niin kuin joku, joka toikisi. Mitäs nää taitaa olla Antonin ensimmäiset kilpailut? Mikä on fiilikset? Vähän jännittää. Eiköhän se hyvin mene? Eiköhän se. Meneekö sukeltaa yleisöön? Tilanteen mukaan, katsotaan. Yeah.
jetzt den Vater unter Videowelt. Wenn ihr vor einer Bühne nachher jemand sein Bein quatschen würde, die zwei Geschäftsführerin von Dano. Nyt olis kaikki kisat ajeltu vihdasta viimein. Voi alkaa keskittyä olennaiseen. Se Best Show-kilpailuhan meni mun mielestä tosi hienosti kyllä. Esityksessä oli mukana pikkumopoja ja isoja mopoja. Jouduttiin aika kiireellä tekee remonttia tuolle niinku yötä vasta. Tää oli niinku ensimmäinen kerta, kun me tehdään minkäännäköistä koreografiaa. Ja koitettiin oikein niinku minuuttiaikataululla laittaa niinku tempot järjestykseen, että mä näyttäis mahdollisimman hyvältä. Ettei kukaan palloile siellä yksinään. Ja aikamääräksi on otettu 5 minuuttia, mutta kyllä tää kuitenkin näköjään ei ihan niin tarkkaa ollut täällä. Että tossa yksi porukka vetäis varmaan 1.5 tunnin seti. Vaihteli renkaita kesken keikan ja jatko vaan kumin polttamista. Last Man Standingista ja Circle-hommasta tuli varmasti hienoa materiaalia. Jos niinku kamera vaan oli päällä, se on vähän mysteeri vielä. Mutta Circle-homma oli silleen, että se oli varmaan joku ehkä 30 pyörää suurin piirtein, joka lähti pyörittämään samaan aikaan sirkkeleen tietyllä alueella, ja se alue pieneni koko ajan. Eli meidän piti yrittää väistellä toisiamme, ja jos me kaaduttiin, niin sitten jätettiin vaan pyörä siihen paikoilleen, ja muut hervetä väistelemään sen pyörän. Reissi rupeaa lähentelemään loppuaan. Tänään on siis isoimmat pirskeet. Ja mun mielestä me ollaan kyllä jo ansaittu muutama sauna. Tosiaan vielä ihan älyttömän iso kiitos kaikille yrityksille, jotka lähti tukemaan tätä meidän reissua. Eli Globosport, Motokeidas, Koneistuspollari, Rakennustyö Yltävä ja Väisänen. Sitten vielä meikäläiselle renkaat minimotoreisingille. Käsittääkseni noiden telttojen kuulus näyttää niinku tuolta. Mutta tästä meidän mallista on tullut tässä reissun aikana tämmönen lättäkatto. Vähän pohdin, että pitäisikö ripustaa Suomen lippu tonne antenniin heilumaan. Ajattelin ottaa tämmösen interview tässä vielä, kun ollaan tälleen niin suurin piirtein puhekunnossa. Mikä se on Eeron tunnelmat tälleen kisojen jälkeen ja muutenkin yleisesti tapahtumasta? No, fiilikset on ihan hyvät. Ja jees, että voi tulla ensi vuonna uudestaan. Ja no, se meni se Best Show, niin se oli semmonen mediumi. Ja se oli semmonen, tää oli hyvä. Tää on paras. Tää mies tietää kuminpoltosta kaiken. Tää tietää kaikesta kaiken. Siihen Mark Kourisettiin mä oon tyytyväinen siihen omaan suoritukseen. Siitä mä tykkäsin. Se meni sillä lailla niinku se voi mennä. Se oli kyllä ihan hauskaa puuhaa. Se oli saatana. Sitten se kisan jälkeen ei oikein, tai sen Best Hobin jälkeen ei oikein huvittanut lähteä mitään muihin kisoihin mukaan, niin en tiedä olisiko niistä tullut mitään, mutta ei se nyt sinänsä haittaa yhtä vaikka niihin osallistuu. Ei, lähdettiin ne muutkin pitää vaan niinku hauskaa sinne, eikä varsinaisesti hakee palkintoja. Mä en nyt oikein tiedä, että onko toi teidän YouTube-kanava kuinka lapsiystävällinen, että mitenkä se sanois sillai hienosti tän asian, mutta tää on ollut vähän semmoista tissien läpsyttelyä tää touhu tähän asti. Noin niinku näitten viittaa näihin iltakarkeloihin, niin vähän tossa poikien kanssa puhuttiin, että tänään voisi olla semmonen pääpäivä ja 35 saksalaista olutpulloa naamaan. Aletaan aamulla katselemaan, että mikä on meini. Joo, se on kiva siinä olotilassa ruveta pakkailemaan sitten. Mutta se on niinku sen ajan murhe sitten. Niin joo. Mutta hyvä reissu on ollut. Yes. Mutta se ei ole vielä ohi. Ei todellakaan. Mutta kameran osalta voi ehkä suurin piirtein olla. Niin, kameran osalta se voi olla parempi, että se pistetään toistoon. Yes. Hyvää yötä. Olen elossa. Soittelen aamulla, kun saan akkuun lisää virtaa. Hyvää yötä. Mitenkäs Konsta tää sun kilpailufiilikset? Kuinka meni? No, Best Show meni just niin kuin suunniteltiinkin. Ja kaikki muut meni sitten vähän niin kuin
niin ja näin. Mutta hyvin meni. Hyvä fiilis. Niin, hyvä fiilis. Aika ottaa. Kaikki meni niinku kokonaisuudessaan hyvin. Mitäs meidän maestro itse järjesteli meille käytännössä tommosen keikkasuunnitelman? No, tää on ollut lähinnä semmoista hengissäselviytymistaistelua nyt viimeisen 3 päivää. Tää lähdettiin rikkinäisellä solisluulla. Sit saatiin itse aiheutettu huono olo joka aamulle. Sit vielä flunssa tähän päälle ja pieni kuume. Ja nyt sit vielä oikeaan käteen joku jännetuppitulehdus tähän päälle. Niin... Ai sellainenkin? Joo, ei mulla tää ranne ei oikein niinku, se ei tahdo liikkua. Voi se aika jumissa. Mitä sä touhutit? Mä oon keulinut mankilla niin paljon. Ymmärrän. Hauskaa puuhaa. Joo. Alkaa olemaan vähän loppu, kun tää kuume painaa päälle. Joo. Mitä luulet, tuleeko väsy kotona? Ihan varmasti tulee uni. Ihan varmasti tulee uni. No, on aivan sairaan siisti reissu on ollut. Ihan valtava kiitos meidän sponsoreille, että on mahdollistanut tää homma. Ihan mieletön kiitos teille. Kiitos. Ja Antonin ensimmäinen kilpailu. Kuinka lähti? Kaikki mitä yritettiin niin onnistui ja hyvä meininki oli. Mä oon tyytyväinen nyt tähän. Aivan loistava. Oli ajo ollut stunttipyörillä alla nyt tänään, mutta siihen nähden hyvin. Mutta ei ole kovin moni lähtenyt Suomessa Saksaan kisaamaan. Ei. Varsinkaan tämmöisellä niin kuin harjoittelutaustalla. No, niinpä. Täällä ollaan. Ja nyt kun tässä reissun aikana otettu luulla pois saksalaisilla, niin eiköhän lähetä jorat. Hey Leute! Over 2000 kilometers from Finland here in Germany. Congratulations! Crazy guys! What competition? The competition was the parkour. Yes, and you got 22.82 seconds. Also, if, wenn ich das richtig lese. It's the first place. Ja. Die Jungs sind so lächerlich. Und natürlich auch hier ein Pokal, der seinesgleichen sucht. Und auch er bekommt 500 Euro von Grenzgänger. 500 Euros for you. Achtung, 2 Transporter, 16 Bikes, sympathisch bis hinten gegen und haben hier voll abgeliefert. Dicken, fetten Applaus für Team Finnland! Ei saa tänne kulu millään! Aja mennä! En jaksa!
Jaa! Kova jätkä! Ei vittu! On ne triumfikuskin kovia jätkä. On vähän kuuma! Toista olut! Silloin on hyvä burnis, kun äänenvalmeninkin on punainen. Hyvä Masa! Oliko se kolmas? Joo, vaihdettiin sille just uusi jarrukaava mun pakista ja se meni nyt poikki.